Miten sä oot Erikki, rikotaanko rajat? Luotaisiko jotain uutta? Yhdessä. Kutsutaan sinne muitakin verkoston jäseniä. Alueen johtajat, päättäjät. Esimiehet, johtoryhmät. Kehittäjät. Johtoryhmä ja kehittäjien pitäisi tehdä tiiviimpää yhteistyötä, eikö? Kyllä, ja pystyä vastaamaan tulevaisuuden haasteisiin. Hyödyntää digitaalisuutta. Siihen me tarvitaan näkemyksellisyyttä. Saada sosiaalinen kanssakäyminen mukaan. Digitaalisen maailman. Läsnäolo, johtajien läsnäolo. Eli vuorovaikutusstrategioita rakentamaan. Uudenlaisia keinoja. Kokeilla, arvioida. Toimia. Tervetuloa Supernaariin.